Se oli kuule helpoin tapa päästä eroon siitä jätkästä. Ne varkaat on nyt liemessä. Niitähän siitä syytetään, jos ne kiinni joutuu. Poliisille ne ei voi ilmoittaa. Ja jos ne avaa sen takakontin, ne luultavasti ne saa sydänhalvauksen. Mahtaa niitten naama venähtää. Niitten on kuule pakko yrittää päästä eroon siitä ruumiista. Herkku perse. Siellä oli kuule meidän onni.